Oikein mahtavaa, se on Mr. Jänkkä tällä taas. Hei, moi tervehdyys. Mr. Rotarpel, hei. Yes, comprendo. Ai vittu. Vittu kun vaan Hiked-asetukselle tän peliin, niin näyttää nää grafiikatkin vähän hienommilta. Onko sä miten paljon tätä pelannut sitä offlineissa? En oo yhtään. Mä oon ollut sen verran töissä. Ja Tomppa-proofia ei tarvii laittaa, kun Tomppa ei tuu pelaamaan sattuneesta syystä. Miksi vittu mulla on ovet auki täällä? En mä tiedä. Mulla on kaikki. Et halua rakentaa Superchargerin modeja näitä. No ainakin, no... Mä voin rakentaa ne, jos meni mulla... kaikki. No vittu, No, mä voin. onneksi mulla on punaista väriällä. Haittaa. No miten te heräätte, jos mä käytän äänenluottoa pistoolia? Mä katon nopeena bensatilanteet täältä meidän... Itse asiassa mä oon muuten noin kuvausvalot, mä näin itekin pelata. Tai pelasin mä niinku yhden päivän vaan silloin, kun se lopetti. Sen jälkeen mä niinku pelaan yhden päivän. Joo, siis nimittäin kun täällä on meillä generaattorista virta loppu. Joo. No on. Mutta onko sika? Sikaa. Ei oo mitään tietoa ollut mulla, että sä oot pelannut nyt. Mä ihmettelin, kun täällä on niin hiljasta täällä peisissä, niin kaikista generaattoreista on virrat loppu. No, sori, en mä kenttä. Mä en myös kauan oo pelannut, kun kävi se vitun pukipaska. Ja sit se alkaa rupes vituttamaan. Ja siis mua vituttaa, kun mä yritin supportia katsoa mistä kautta se tehdään. Mä yritin tehdä sitä item-palautustakin jonkun commandin kautta. Vittu täällä on monta sikaa. Ei se kannata, kun mä joudun vaan käymään pelistä pois, koska mä en halua sitten katsoa, kun mä tein sen semmosella hauskalla kikallasen, kun... No itse asiassa mä käynnistän sen modihommaa ja mä ruppaan tekemään sulle se. Mä joudun käymään kyllä pelistä sen jälkeen pois, koska mä en halua tehdä sitä niinku... Se vie kato multa sitten kaikki resurssit. No kun mä katson tuot Commandista pystyy tekemään niinku... kaikkea mielenkiintoista. Pistetään tosta play, do you want to start to play, yes. Mä pistän tätä easy craft, instant craft timeit ja unlimited items. Itemsin päälle ja tein sulle nopea gyrokopteri. Craftaa niitä useampia, jos käy tuo sama paska. Niin ihan vaan sen takia, että... Tää periaatteessa ei mua haittaa, vaikka tää tallennus menisikin niinku pilalle. Silleen niinku, että se on mitalleen kun... Ei kun nämä mitalit ei vaikuta, kun tää on pelin ulkopuolinen modi. Ja mäkin saan nimittäin Niin. mitaleita. Niin, mutta ei haittaa vaikka menisikin silleen, koska on kumminkin pelattu tätä niin paljon jo. Joo. Ja mä meinasin sitä, että jos me pelattais joskus tompakaan uutta tallennusta kaikki, niin laittais kreatiivelle, niin saa kaikki blokit heti. Ja mä katsoin, että täältä saa muuten XPtäkin tuolta jonkun modi-commandin kautta. Insert easy craft card unlimited items. Mitä vittua peli? Mua harmittaa kyllä kun Pitääkö mun rakentaa? Ai jaa. Se vitu 5. Okei. On. Mä joudun rakentamaan keisikin tosta. Nyt lintu on jossain täällä pistänyt. Mä tarvin 3 rengasta. Näköjään mä en pysty... Ei näkääkö sä muuten mulle tän tallenteen joskus tallennustiedostona mulle kopiona? Se ei vaikuta kato tämänhetkiseen sitten tallennukseen millään tasolla. Ai niin, mä sain noin kaikki... Niin, otatko sä kantaa joskus siihen, kun mä oon sitä niin monesti kysynyt? No vittu, mä oon heti. Eihän se niinku pilaa mitenkään tätä. Ei, kun kato, kun sä niinku periaatteessa kopioit tän ja se ei muuta tämänhetkistä tallennusta millään tasolla. Sä vaan lähetät mulle tästä sen niinku pelikopion, mä lattaan se. Ja periaatteessa tää mappi niinku monistuu laillisesti. Joo. Täytyy katsoa sitä.
Joo, mä oon nimittäin sulta niin monesti kysynyt, että mulla alkaa mennä motivaatio siihen kysymiseen. Niin. No, No voi vittu. kikkeliskarva. Voi jumalan vittu. No, No, meni 1/5 on moottori ja 1 moottori tähän craftingiin. Mitenkään muuten ei lähtenyt resursseja. Kun noita moottoreita ei pysty duplikeittaamaan peli tän modin ansiosta. no. Mä lähden nyt tästä pelistä, kato. Mä en halua näitä modeja Joo. itelle pitää päällä. Joo, kiitos. Joo, se vei vaan multa yhden moottorin. Vittu nostaa villisiä, josta saa lihaa. Niin saakin. Mä en tiedä kyllä, onks ne niinku olevina jotain vittu zombisikoja vai muuten vaan vittu nuoria. Tää on niinku boss fight. Olevina, laittaisit vain. Kun sulla on liian helpolla tuo peli. Pitäis mä vaikeuttaa sitä. Ei kun mulla on kato kaikki perkit maksimilla. Mitä? Jos tuo tällainen vihreä sika, niin saat sitä mukaan silti niinku tuoretta lihaa. En mä tiedä. Jos on joku No just otin puukolla siitä ihan... Kuuntele mikä ääni. Mä en tiedä kuuleeko että... Ai että. Se on sitkeri. En mä polta. Vielä. Mä laitan sen tulee silleen. Katsokaa ne. Mä voin kyllä itekin just rakentaa toisaalta ne modit, koska varmaan tuolta sitten. Huomenta! Laittaa tomppahälytykset päälle. Ai että. Tomppahälytys! Joo, se kuuluu tänne kyllä. Vittu kutos. Mitenhän kaukana nää oot? Tässä Rektumin trailerilla. Missä? Trader Rekt, tästä niinku Jenin ohi oikealla. Eipä tosta pitkä matka. No. Mä voin kyllä juosta. Ei tarvi, mä tuun. Tulee vaan inventori täällä. Tai mä otan ne. Juos tohon ne. Käviks tuo pistooli? No ei tuo. Mitä helvetin järki olla pistoolissa sellainen vitu snipun tää? No, manne, hoi sieveli, raikku tulla taurut solmuu. Tökki rupes ampumaan, niin mä saan XP:tä. Ai niin. Joo, laitan. Joo, mä oon viimeiset tankit kokattu täällä peissille, että saa mennä teille. Lauluja. Vittu tätä puut kaatunut. Mitä sä teit? Ei kun täällä on puut kaatunut, mä sanon. Niin onks sä kaatanut ne? Ei kun täällä on puuta kaajettu. Jaa, no ku... Nyt totta suomen kieltä aika. Täällä on puuta kaajettu. No hyvä. Ei muuten. Tiedätkö sä mitä? Mä unohdin puhua sulle tästä, mutta mä en unta, että mä olin vittu pelaamassa Seven Days to Dieta, mutta oikees elämässä. Jumalauta. Minäkin muuten tossa päivä pari sitten. Päiväkodissa. Tämähän ei, kun päivä pari sitten. Tulee se afkaa sinne. Oi saatana. Mitä vittua?
Mitä tää äijälle kävi? Oliks tää kuolemassa äsken vai mitä vittua? Ai, sinä. Mikä tuo animaatio oli? Tää äijä niinku kaatui sille, että se olisi saanut joku niinku kuolema-animaatio. No vittu vaikka. Tuossa ole hyvä. Jumalauta, kiitos. Pirk, tommonen Ikea-alainen kopteri. Suoraan Ikeasta. Minkä takia tää on muuten jännän näköinen? Näytä. Ai niinku tässä on väriä pinnassa, totta, kun näkyy mulla punaisena näkyy silloin. Vittu kiitos, paljonko sun muuten bensaa? 100, 0. Onks sun bensaanta hyvänä? Ei. Aivan kiitos, joo se riittää. Ai se onkin 100. Joo, me lähdetään kämpille, mä olen vittu, että vittu, tää on vähän jo Elää oli mulla on 1% nyt on 0. Mutta tää vie noin paljon ilman bensasäästöä ja lisätankkia. Mm. Hei vittu. Jätkä. Kai sä pääset perille. Mä en oo liittämään nyt. Mä oon varjoliidi. Toivottavasti tää peli ei nyt kaatuisi, ettei tää vittu. Mä en tiedä mikä se kaatuminen, kun se jumittu ihan kunnolla. Se niinku jäi leijumaan se ilmaan vielä, kun se niinku äänetkin. Ei vittu. No, Jari, älä tee sitä. Minä lähden. Ja vittu mulla oli taas hauskaa editin puolella. Mä nimittäin 4 tuntia katsoin sitä mate. Et sä pääse perille? Ei, siis tää ei liiku eteenpäin niinku tän nopeampaa. Voi vittu. Varoitte, et muuten ota fall damakea vittuna, kun tuo menee niinku kohti suoraan alaspäin. Ei. Siis herra jumala tää imee pensaa. Nyt on 6-8. Ja mä laittoin 2000 litraa siihen. Niin. Kyllä mä craftään ne kaikki modit tähän takaisin. Mm. Onks uudet joulukuuset kasvanut? Älä saatana säikytä. Kuka? Postinjako, kato kirjeet tulloo tähän aikaan Kajaanissa. Mitä vittua, tähän aikaan? Vittu siis mä oon vittu kesken Tuleepa myöhään. Siis vittu mä oon monesti herännyt siihen, kun se posti nyt. Nyt kun mä ymmärrin... Juu. Se oli niin ja... Kuitenkaan se... Hän ei paljon kuulla. Totta. Kun mä pääsen omasta kellaristakaan sisällä. Jaa kui. No vittu se tarvii kun mä en muista. Oliko se liian? Eikä 172 puuta riitä noihin nyt alussa vasta. Kato kun sä tiedät, että mulla on täällä taktinen sotasuunnitelma. Ei smeltin, No, vaan mitä? hörnin. 143 minuuttia. Noin. Oho, rakennaa vittu tää uudestaan. Sitten tuonne vähän puuta. Laitetaan vittu puussa. Nyt kasvadia. Mitä vittua? Missä nyt kasvadia? Ai niin on se yläkerros. Pitäis mun tähän Vaikka mä- pilata sulaamaan liidiä. Hakuuna makataan. Vittu kun mun pitäis tää yksi uuni tätä purkkaa tästä yläkerrasta. Pitäis laittaa itelle ne resurssit. Niin pitäiskin. Kuka sä niin teki? Nyt laulen Rauttaa sulaamaan 12 tonnia, niin... Tää tiedät, että kun mullahan on kato täällä nää uunit. Niin mullahan kaikki uunit kato päällä. Yllättävän vähän nyt tulee noita vitu striimereitä. tullokin. Joku toiset paskan Elä saatana edes sanoo, että tulloo vähän, niin kato, että kohta tulloo jumalattomasti. Tuli pasken tarpeita, oli hommattu. Tässä on ton kuulen, tässä on Kyllä full siitä mun. Mun on pakko laittaa kyllä toisinpäin nää rautaa kerran. Tiras mies. Sitten rauta. Ei koska se jää vittu mun päähän tosta. Tässä on ton kuulen.
Nyt se tulee streameri taas. Olit sulla prässiä? Ja mullahan on tuossa. Ei oo. On mulla taas radiaattoreita muutamia. Joo, siis mäkin joon katon näitä prässejä sulattelee. Niin. Toi anna nyt heti. Joo, korjaile vaan. Yksi kysymys sulle. Onko sulla Varmaan Forget kuitenkin. Ironia? On jonkin verran vähän enemmän. Joo, Paljon tarvii. en yhtään. No no miksi sä sit kysyit? Syys! Saatana! Miksi sä vittu kysyit? Se on mikään YouTube. YouTube tietää kohta siitä. Vittu väärää kohtaa. Kato Epic Land. Vittu taas kerrostaloasunnossa on ihan oikeesti vielä huonommat äänieristettä. Mä siis koko ajan kuule uusia ääniä. Oi jumala! Tuota mä en ihan olettanut. Se kuuluu sieltä kohta sä oot jossain naapurista. Ei vittu kun mulla asuu tässä jossain niinku naapurissa jossain semmonen niinku thaimaalainen naapuri. Niin mä oon muutaman aamuherätyksen saanut sen huudolla. Mitä se on huutanut? Siis se puhuu sitä omaa äidinkieltä ja mä kun en ymmärrä tuota Thaimasta mitään. Ding ding chang chung ching gong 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 gong. Tuo Kiina on niin. Onko niin aina helma? Kerran tossa illalla niin kuuluu salakkareitten tunnusmusiikki tosta yläkerrasta. Se on ihana. No. Sitten kun miettii, kun me pelataan aika monesti myöhään illalla. Tämmönen on niinku omasta mielestä. Miten meni niinku omasta mielestä? Jeenestä. Mä oon vahingossa rakentanut vittu kaikista stiilistä mitä mä tein niin vittu tikkat. Kun mun tarkoitus oli rakentaa vittu raudasta. Mahtuuko tää kylkokki tänne mun varastoon? Ei ihan mä. Se vasta tästä ankara. Niin hitto. Se vasta tämmönen yhtenä käy. Voinko nää rapput loppuun? Se näet loppuun. Harmi. Kyllä. Toivottavasti mä en tuo sun peissiin kohta. No siellä on stiiliblogit myös tulee vielä. Älä nyt ihan tähän alas. Nyt sä oot tässä ihan tulee. Ei ole levo. Kestää 175 minuuttia. Tarvittais saatanasti uuneja saatas niinku you know what I mean. Ja sit tää rautaa sulla on vittu. Ola na ootsineen. Ona na ootsineen. Onana, oliko se siellä? Muuten vittu, että oli hyvää muuten toi kananuke. Sanotko sen että se on valma, jos nää pitää ihan onanoinnilla. Se on vaan vitun väärä vastaus. Sanotko se tähän just, että näyttää, että onanoi? Mä menin aamu 8, aiko aamu 9 nukkuu. Tiedätkö sä muuten hauska fakta? Joo. Mutta toi vitun Steel Axe on tuttu tietysti se on kutonen, mutta se on tehokkaampi kuin vittu vitosen Steel Pickaxe tai toi kutosen Sledgehammeri. Mut tiedätkö mikä mulla on täällä urakkana? No. Markin on tomppapulkkaa täällä. No. Mutta onko kova tuo Faraxen modi tohon, mikä nyt on pluskidamake 25. Tietysti enemmän vihollisia eteen niin paljon nää damake, mutta sillä nyt on väliä. Ja sitten mä laitan vielä tonne, että damake kuokkii plus 10%. Eli periaatteessa toi tekee nyt 35% enemmän damakea kaikkiin juttuihin. Tohon kun pistäis pari uli. No niin. Uli.
Ei jumalauta. No. Tässä laittaa väärät kaikki. Mierä perkele. Mitä? Sä oot ottanut mun vittu tosta Bladeista sähköt vittu. Miten niin? No yhdistät ne vielä sun johonkin juttuun. Mun on pakko katsoa, että mitä vittua. No kyllä se vaan sun vittu. Varan pois sen. Joo, takki tippaa irti. Joo. No, Se oli sitä 7 jo aikaa. kiitos. Joo, sori, mä pidän tän itselläni kyllä. Kun se vie sit vähemmän bensaa. Mm. Tässä sun entisen garagen luona. Onko paha vääntötyö? No Vai- vittu, siis mistä? Ah, sä oot siellä. Niin, mä oon tässä vanhan. Mistä tää hälytys on? Tässä. Aha. Ootapa mä. Siis mun entisen karaken, siis... Kyllä, Et oo tompa- eks Mä tässä garage ei tom. En mä tiedä, ei. Mä tehdään. Sori jos mä tein hirveen vaivan. Nyt vaan tuuks mä sen yhtä sitten. Moi. No ovet on vähän kiinni. No niin, mitä te oot tällä tehnyt? Ei sulla on toi laatikko menossa paskat. Joo, se on tarkoituksella menossa. Okei, joo. Mitä? Siis onko siinä vierekkäis tunneli? Sori jos menen kattoo. Onks tää näin hienoa mestaa saanut aikaiseksi? Aika hieno. Tämmönen tukipalkki täällä niin kuuluukin. Aika hieno mesta. Mitä tänne tulee niin? Mille nää näyttää sun mielestä? Vankilalta. No, näihin tulloo jotain. Tää näyttää vähän joltain vitun teollisuushuoneesta. Muista tukea hyvin sitten. Jere. Mä otan nyt itelle sit nää asennuset. Onko se trigger juttu? Toimiko se vaan story? Mikähän vittu Mitä? tämä on? Tää on mun muuten tukirakenne siinä. Onko se mukaan oikeesti? Se on se, niinku se huone, minkä mä tukin siis. Mutta se kyllä tukee osittain sitä vitun stiilikohtaa. Voitais tohon vetää betonia periaatteessa yhden kierroksen. Vedät sen yhden kierroksen irti ja betonista. Arvo paljon mulla on tässä, arvo mikä modi mulla on tässä moottoritankki. Se Stone juttu. Tässä on se extra tankki. Mä en Niitä on keksinyt, yhden kerroksen, jos käy. Eli se... Älä löydä siitä enempää, hei. Joo, mä en katso vaan. Kun on vittu puuta sinne. Ota mä katon vielä varmuuden vuoksi. Oho, yllättäen. Oliks tässä se muu tyyli? On joo. Mihin tää vie? Eikö tää on sun kaivokselle nyt? Tää on nyt kaivoksen kohdassa suurin piirtein. Sitten tuo stiilikohta menee tossa. Joo, tossa menee se itseasiassa Siis mun pitää stiilihuone. haastatella, siis mä ajattelin, jos se psykiatri kysyy, että miten sulla on nyt mennyt, niin mä sanon, että kiitos kysymästä, miten sinulla? No, eikö se pientä vittu? Ja sit jos se Laitan hyvän, en ole kiinni. Niin tää on niinku vierekkäisesti joo. Joo, nää ois, mun piti tehdä tähän vähän virheellisesti. Mitä tähän tulee sitten? Se on mun vanha tunneli, kato silloin kun mä yhdistelin näitä. Niin joo. Mä en kyllä tiedä, mitä mä tänne rakennan. Hyi saatana, tuli kylmiä väreitä. Se oli haave. Vittu tuolla on vittu kylmä tuolla ulkona. 20 astetta pakkasta. Mitä? 20 astetta pakkasta. Oli. Siis 20.
Kyllä. Täällä on 31. Aa. Joo, en tiedä. Mä ihan mielenkiintoisesti katon nopeutta samalla kyllä. The Great Hunt. Joo, täällä on. Eli tässä on 3 sekuntia kun sniikkailee, niin se ei huomaa se laite 3 sekuntia se. Sori jos mä vakoilen tästä kenttää. Tällä sulla on bensaa tulossa. En ottanut siis, mä vakattelin. En oo niin mulla. Ja täällä on se tomppahuone. Ja katsoppa tätä. Tätä jos et oo huomannut. Sä tiedät, kun mä kasvattelin. Pieniä. Siis eiks noi vittu voi muka mitään muuta kasveja kasvattaa? Eli sä otat ton pari blokkia pois tosta ylhäältä. Ai vittu. Kun mun mielestä maissa oli 3 vai 4 blokkia. Ei se oo kun... Se että hei muuten. Sitten tulikin mieleen sitä maissiblogia. Tuu kattoo. Joo. Mennään täältä. Joo. Ai niin toimiiks se katolla? Hei, tuu ottaa. Hei, jätkä, auta mua. Kuoli. Tuu auttaa. No. Ota noin kantoon. Juu. Kiitos. Oota hetki, mä katson tuleeks tuosta uutta screameria. Ei tuu. Tuli se yksi vaan kuka sieltä tuli. Haluuks nää johonkin? En mä nakkelen ne vaikka vittu. Kyllä, mitä sä annoit mulle? Ai niin on niinku normia palikoita. Mä katson äsken niitä farming blokkeja, sori. Ei tähän tullu omia kasvaa. Mä lähden käymään kohta traderille, jos sillä on kirjan vilttävän, tai niin kaikilla oikeastaan. Ja täällä on muuten yksi kämppäri ihan tyhjän pakko. No mullakin oli kyllä. Hei, sähän osasit tehdä ne ihmeportaat, et osannut. Mitkä portaat? Ne ajo-portaat. Joo. Niin, haluatko sä tulla rakentaa? Voin mä kai. Joo, eikö kysy Teekö mä ne millä? konkreetilla, mä maksan konkreetilla. Nyt mä en kysyä, että lainaatko sun vielä. Teekö sinne muka ajopaan? Mitä? Teekö sinne ajobaanan muka? Siis... Ootahan, missähän kohtaa tuo tunneli? Tomppa. Tomppajahan ei. Mä luulen, että Tomppa ottaa liian tosissaan se muija homman nyt. No meidän Tomppa nythän jätti sen muista. Nythän jostain syystä haluaa se. Mitä vittu toi? Vittu kun mä nyt ketä toi turretti ampuu tuon buun ees. Mitä se ampuu ees? On pakko mennä katsomaan nyt. Sulta Saulikko todet muuten ammuksi ihan mielipide. Ei mulla ei oo missään oikein tykistä tällä ammuksia ennen. On tää näkee tuon Saulikko turretista. Sehän Mut... No nyt rastenkin turretista mitä sen täytyy. Mitä se amputaan? Siinä on pitää vittu. Ampuuko toi niin nopee, että se luodit osuu selkeä, kun se zombi on kuollut ja se laskee sen, että se zombi on niin periaatteessa tuhottu pois siitä? En tiedä. Et vittu oikeesti. Vittua. Mitä järkevää. No täällä on zombi näköjään. Miksi äsken ampuu toi tullut? Onks tätä miten pitkä matka sinne yhdelle traderille? No ei vittu. Mitä Taru? En mä oo, ei se. Histoerektio. Vittu, onks tää oikeesti näin hiljainen mesta nyt tää meidän linnoitus?
Niin paskas. Ei hittoa. Hän niinku oikeesti pitää. No mä näkään mennä Raderilla, kun täällä mitään on tekemistä. Mulla tää on Betsillä muuta kuin raudansulatusta vaan. Täytyy vilattaa ne täyteen. Ei mullakaan niinku mikään muuta kuin tuo alakerran rakennus. Tuota en mä niinku periaatteessa tuu ruhaa rakennut, kun ei tullo eteen vuokista mitään. Ja muuten muistaa nää ovet laittaa kiinni. Kun ne zombit tossa saattaa luulla, että täällä on niinku avoinna ne reitit, niin sitä... Tää rupee hakkaamaan sitä. Sori jos haukastelen. Hätäkeskuksesta vastasi joku nainen saatana mulle. Joku ukko vastasi ja poliisi se. Hyvä kun mä soitin muuten häkeä tuolla... Silloin kun mä olin sittarissa tekemässä jouluna yhdestä äijästä. Niin Sekun puhelimella, niin se sama muija vastasi siihen numeroon. Mä mietin, että tiesikö se sit vai... Tai ainakin kuulosti samalta. Ja sit vittu kun mä soitin hälykeskus Karppinen vastasi mulla 3 kertaa vittu yöaikana ja nyt mä sanoin viimeisellä keskuksella sinne keskukselle, että onneksi Karppinen ei vastannut viimeistä kertaa. What's your story? All alive, this is light planet. My Führer? Mun janotit juttuja. Aha, niin mä otin tuon noin vähän. Vittu no water filter. Vatelle. Vati. Sori. Mä otan taas perseelle tänä vaan, sori. Mä jätän Forgen päälle. Mulla loppu kuulokkeesta akku, ootapa mä laitan laturiin. Juu, niin jätin Forgen päälle. Pöytämikki, niin saattaa siitä ton minun puhe. Niin äläpä höpöttele siellä mitään synteä syviä. 1, 2, 3, Sinemäki, Elvis näyttää Kikeli. Vittu! No. No, nyt se toimii. Löytyykö sieltä mitään mielenkiintoista? Ei Was mitään there ihmeellistä. something else? Siinä vittu mä laittoin sen mun oman. Oi trader Jenny, kerro mulle tavaralle hinta. Vittu tää oli hyvä. Hei sitykätä yläpuolella asuvat. Ikkuna kauppakadulla nainen, en odottanut alastonta vartaloasi. Jos valot päällä, niin kaikki näkyy tänne vastapäältä. Toivoo nainen, joka on pitkästä aikaa vasi sälekkaasti. Hyvin joraat menemään. Kaverisi yrittävät katsoa TVtä. Joo. Olisin halunnut nähdä raketteja, mutta päätin olla sit tirkistellä, kun raketteja ei näe. Hienoa, vihdoin löysit aamutakin päälle. Nyt niitä raketteja, kiitos. Hei, täältä löytyy muuta airdroppi täältä. Mistä? Täältä. Sieltä. Niin mä mietinkin, että jossain siellä oli jossain, mutta kun en mä muistanut enää. Ai vittu, mä voin ottaa pensat mukaan. No jaa. Täytyy ottaa. No, saiko se mitä sieltä, kun tuli sellainen huuto? No vittu, 100 kappaletta Steelin glubeja. Steelipalikoita 100. No mä sain 100 stiiliä tuolta äskeisestä. Mä sain ihan niitä palikoita 100 kappaletta. No melkein mä ite tykkään stiilistä suoraan, kun mulla on petänyt. Ihan eri se. Ei saatan. No niin. Hei Miru. Paljon sulla on kolikoita? No.
Onko sulla 20 tonnia? On, mutta riippuu helvetin tarkasti niitä mitä katostamassa. Kutosta se on ne Solarcell, 62 400. No, Yhdistettekö voimat vai jotainko kauppaa? no kun mä mietin kyllä, että Ei me loppujen lopuksi tuolla tehdä vittu mitään. no kun mä mietin, että vittu, pitäisikö ne itse vaan rakentaa. Ei Solarcelleja ei pysty rakentamaan. Eikö? Ei. Mitä vittua? Ne pystyy vissiin löytämään jostain kauppakadulta. Siis ne C40, siis nehän on pelkästään näihin kohteiden ovien räjäytykseen, jos meet vaikka tutkii jotain taloa. Mut eihän ne vittu räjätä noista ovea heti. Räjäyttää. Mut minkä takia vittu ne ei räjätä seinää paskaksi? Onko tänne tullut uusi luut? Ei seinää, vaan ne on tehty oveihin. No ilman, koska mä oon käyttänyt tätä väärin vittu. Mä oon miettinyt, että miksi ne vittu ovea, tai niinku seinä. Siitä sä miettinyt kyllä aina. Et miksi vitussa ne ei mitään ovea. Kiitos. Vittu kun täällä on näitä zombeja ihan jumalattomasti. Oliko se joku iso zombi, kun sä tappoi, siitä tuli nopea äkkiä? Ei. No mikä zombi sit oli? Ei vittu, tää on tullut muuten uudet luutit. Mihin? Tänne paikka. Mikä paikka? Tää. No, mitähän auttaa vittu? Siis tää Trader Zenin luona lähellä tää luuttimesta. Niin on se asepaikka taas. Just se. Täällä oli kaikki niinku ovet auki. Mä kävin vaan se pääluuti. Mä käyn pölliin taas bensat täältä. Oliko se tässä kohdassa? Nyt kun pääsee tota kattoo pitkin kiinni. Ihan ei tänne ei tullut uusi. Tänne on muuten tunnissa. Siellä lisää karhuja. Ai saatana. Onko siinä mukana kaikki lähiköidun karhut? Hei, mä kysyn sulta yhden kysymyksen. Vastaa kyllä tai ei. Oletko sä raskaana? Ei. Okei. Ei kun siis tuhotaanko me ykköstason akut ja tehdään niistä liidiä pelkästään? Joo, tekee silleen, kun meillä on kumminkin vitosia. Kun mä pystyn tekemään ite, katon vitosella, niin... No kun sama, niin ei. Oho! No se napsahti sen verran sen korvien väliin, että se näköjään lensi. Save a design delector work like the boom with safe lock door or the zombie heat. Automatic tectonelt after 5 seconds to bring house down. Try some inter arm with throw with. Eli tää niinku hajottaa niinku safe lockit, doorit or zombie heat. Tää on vielä yksi näistä vielä. Barbara, Mä tapin because tarvittu- bleeding damage with the power of the country eats the clubs. Ei edelleenkään löytynyt sitä kirjaa, mitä odotin. Musta tulee, mä teen kohta traderille niitä tehtäviä, mutta niin vähän mulla on vielä ihan vitun korkealla tasolla niitä vaarallista. Ainakin se meidän lähin jätteen. Mä saan kypärää laitettua semmosen modin, että se niinku sulattaa ton myrkyllisen veden. Kuulitko? Sieks se modi menee? Joo, siis se menee kypärään, se Waterpurifit modi. No vittu mä oon miettinyt, mihin vittu se oikein menee, kun niinku... Joo, tonne. Missä vitussa se on? Se on moottori ihan tuolla, eikö noin? Ois! Kiitos. Saatko sä muuten XP:tä läpi? Joo, saan. Se minä vähän arvelinkin, että se on saattanut. Ihan oikeesti. Miksi tää tarjoaa kutosen näin? Ihan että sitä, kun tuo mun hunttukunakin on tehottomasti tuohon mätetty. Se mätetty on sitten ihan kumentu tuohon kammi. Tuo knife on tollanen kunnon vittu steltti. Ei vittu. Ja sit kun se on vittu tuollainen paljon ketterämmin mun mielestä. Daddy come. Daddy. Daddy come.
Älä huu. Outuisi huuat mulle. Huomenta. Noin. Et enää en ruppea hakemaan saatana saikkoa, kun kerta on noin vitun vastenmielistä puoltavaa lausuntoa psykiatrilta. Täällä pitempi hoitosu, että voidaan kirjoittaa puoltavaa. Mä pistin jo sinne, että vittu, jos laskuja tulee ovista ja ikkunoista, niin pitäis muuten inttiin palata muutenkin. Mut en mä sinne pääse vielä, kun mä joudun lykkäämään satana rahaa sitten perusteella. Nyt mulla on Grease Monkey maksimilla. Grease Monkey. Grease Monkey. Grease Monkey. Miksi sä puhut apinalle kädet ylös? Grease Monkey. Mietitkö sä et oikeesti osoittaa sitä vittu ähtäri eläinpuisto vittu apinaa aseella. Grease! Englanniksi luettele. Hands up you fucking nigger. Eiku siis monkey you mean. I mean. Sit se apina ottais sieltä kyltiäkin, että se olet tosiaan rasisti. Are you racist? Niin just siihen. Are you racist? Yes, I am. Miksi tänne maan alle tulloo vesi? En mä. Äkkiä luudetaan käydä trailerin. Ai vittu, pitäis kyllä huomenna käydä enemmän töissä. Mutta on se vitun luksusta ella Kelan rahoilla. Se on tietysti se hyvä puoli, että sä saat vittu keittää aamukaavat silleen kuin Mut se, että kun ei oo laskuihin rahaa, että ne on aika lähellä ulosottoa. Onko se oikeesti totta, että ne elämä oikeesti kasvattu jotain, miten vittu se saa niinku, tänne on niinku tultu sitä varten, että me tehdään töitä vittu melkein Siis suoraan. jät työttömäksi niinku se yksi naikkonen jää. Siis yksi nainenhan jäi ihan vapaaehtoistyöttömäksi. Mä en kyllä tonne Trader Zenille kerkeä vittu mitenkään. En minäkään kerkeä Trader Zenille. En kerkeä käymään tyhjentämässä. No niin. Tiedät varmaan mitä olit sanomassa jotain hauskaa. Hei vittu, oliks se bensaa mennessä? Niin, että lompakkoa pystyttiin jättämään. Niin, mä olin... Oho, voi pojat. Tiedätkö sä mitä? No, Screameri uusi. niinku tompee. Tuli aika kivasti. No mut eihän meidän puolustukset heripätä. Ei niin. Tomppapruffe ainakaan. Aha, Herbal Antibiotics. Herba löytyi täältä. Aika nais, kun me löytyi tota sementtiä oho täältä ilmasta. Olihan se yksi nainen niin seksi aikana, kun se oli pitänyt puhelinta tuon rintsikossa, niin se oli äitilleensä soittanut kesken seksi. Se varmaan vähän noloa. En mä tiedä. Ja sit se yksi ukko oli laittanut äitille, että vittu kun sä oisit täällä. Ja sit se äiti oli vastannut, että en ole nyt.
vittu kun sä sit täällä ja sä sanot, miten tää TVC laitetaan porno päälle? Se äiti oli vastannut, että en minä tiedä. Puhutaan aamulla. Sitten se, että vittu kun oisit täällä, niin se äiti oli vastannut siihen viestiin, että kelle sä luulet tekstaamasi? Oho, meni Ninan kanssa viestittelyt kesken. Varmaan nolo. Ton perseestä ton maallisuuteen, kun se tarttuu noihin seiniinkin. Tuo olisi voinut jotenkin paremmin hoitaa. Ei vittu! No. Saat tulla auttamaan. Niin sit kun kerkään Faceille. Joo. Ei oo kiinni. Laitatko se väärää paikkaa? Väärä oven laitto. Ja se on sähköinen, niin kato saa irti. Juu, no sitten. Sitten. Se sun homma vähän kusee, kun mä oon täällä näin kaukana. Joo, ei se haittaa, kun se on vaan eri värinen tuo ovi. Ei sillä muuten niinku seksuaalista merkitystä oo. On varmaan Tompalla vielä sitä emäntää kohtaa tunteita. Ei se olisi muuten ruvennut itkemään siitä. Toki alkoholi tehnyt vaikutukset, että... Niin, et sit ei varmaan ihan täysin helppoa kyllä luopua siltikään. Eihän se oo. Mut minä en oo vieläkään loppunut Williamista. Ai että tää face näyttää jo hienolle. Kun sä tiedät, että kun pleikkarilla oli silleen, että Springin noita hatseja ei saanut tehtyä tai Aaron ovea ei saanut päivitetty stiiliksi. Niin koneellakin se oli alun perin silleen, mutta koneella se korjattiin ja siihen tehtiin se, että se pitää päivittää. Te saa päivittää. Saa ja pitää päivittää. Ulkkisen Jormaali mainia mies, hän on käynyt vaikka missä. Hän on kiertänyt ympäri Suomen, mä oon käynyt Lahdessa ja Helsingissä. Joo, sorry. Haluatko sekin tuollaiset hypervoimaisen running shoes? Mikä hai? Niinku siis korkean luokan juoksukengät. Joo, voi... Kai minä, mitäs sinne? Se nostaa, siis kun mulla on yhdet semmonen, ne nostaa juoksunopeutta 20% ja stamina reikini 20. Mitä siihen huijot päälle? Onko tuossa huitominen? Tervetuloa koppalakki. Vittu, mä oon jumissa. Juha Sami. Ei mä unohdin, että mä voin ottaa tuon auton kantoon. Ei todella aseita koskimassa. Nyt on vaan aseen osia. Kai vittu poliisi säilyttää aseen osia niinku avoksi?
Huisaa. Murtu peissin katto multa. Mikä niistä? Täältä sisäpihalta. Vittu nuo zombit jahtaa oikeesti mua täältä mapista. Joo, mä käyn tekemään leipää sen kun selvikko. Vartti zombit ja sun persuksia. Ei jumalauta, miten hidastaa peruuttaminen tässä on kyllä joo. Kaiken logiikan mukaan ton Gyronhan pitäisi peruuttaa suht nopea myös niinku taaksepäin. Niin. Mä käyn tulla Treyar Zenin luona, että mä tuun sinne messiin. Tai mä käyn tekee varmaan Treyden tehtäviä. Joo. Tum. Taas soiton kuulen, tom, taas onnistuu. Onni, istu. Nonni. Istu mun kyrvällä. Eikö se tarkoittanut, mitä se tarkoittikaan? Minä en tiedä. Mitä tuli tällä traderilla, mä tuun sit... Mä olisin itse halus kelloa. Mä käyn tuon traderilla, mä tuun sit Peisillä vois lopetella kyllä. No mä tuksaa kattoo tää mun tunneli vielä. Joo, mä käyn ekana vaan tosta 2 kilon päästä traderista, mä tuun siihen. Onks se miten pitkä matka Peissille? No, mulla on 5 kiloa sinne tän hetkisen mukaan. Joo. Sun niinku... Tuut yllättymään tästä, miten paljon mä oon tehnyt tähän mun Peissiin tänne. Tämmösen hieno asia. Mieti jos mä löytäisin sen gyrokopterin sittenkin jossain vaiheessa jostain vitun pusikosta. That's what he sees. Oi, tällä autolla pääsee tästä luolla. Ei vittu. Ei kyllä pinssissä meni sen läpi. Mitä? Se meni insissä mikä läpi? Mistä? No ajotaito täällä. Niin meni läpi vai ei menis läpi? Ei menis läpi. No mutta tämähän on videopeli. No. Niin. Ei saata. Voi vittu, sanoo minä. Voi helvetin vittu, sanoo minä. No. Generaattorin paskoin. Tai siis generaattori, mut siis akkupankki. Joo. Ne meni akku ja 6 kappaletta ihan turhaa. Oi saatana, mietitkö se olisi 6 akkuun jos vituttanut? Joo, oliko se ollut niin lausen 3? Ja tuo generaattori näköjään laittaa tonne vähän suojaisempaa paikkaa, ettei tuo. Kun tässä on Mä yllättävän lähden nyt tulee Beisille. Vietetään, pitää varmaan tehdä sit vähän paremmin tää luolasto sitten huomenna varmaan.
Juu. Nyt on 6 kilsaa tästä Raider. Nyt on 5.9. Mutta on se vähän liian ahasta aseetolla. Tuolla on yllättävän vaikea tuolla autolla peruuttaa tuossa paikassa. Mietin, että varmaan teen tästä vähän isomman. Varmaan huomenna. Niin vittu, tuolla autolla peruuttaminen tuohon on ihan vitun vaikeeta. Niin sä oot paseille jo tulossa. Joo, 4.1 kilsaa. Joo, niin mä rupean tekemään tätä aluetarkastusta. Yhteisessä arkussa on sitten tuo... 3.8. Yhteisessä arkussa on sitten toi... 3.7. Joo. Yhteisessä arkussa on sulla sitten se porakone. Joo. 3.5. 6.9. 3.4. 3.3. Joo, ei saatana. 3.2. 1. 3.0. No Diamond Blade. Tuuksä rekin luolan kautta vai? Ihan sama. Niin mä laitan ne Diamond. Mä laitan sille, että mä pitää noita tuulista niitä. Mä yritän keskittää ite nää omat generaattorit tänne tiettyyn paikkaan ja et ne osta tarpeeksi lähelle, että ei tarvitsisi niin kolmessa parikassa juosta. Ja sit mä oon miettinyt myös sitä, että pitäisikö ihan oikeastaan ruveta rakentaa semmonen generaattorihuone vähän isompi kuin tuo entinen. Niin sulla ei ollut sitä juttua. Mitä juttu? Niitä generaattoripenkkejä. On. Siis akkupankkeja. On. Joo, kato ku 2 menis vielä. No täällähän ne. Täällä on kaikki Q3 rakentamaan. Joo. Haluuks sä yhden Minkä? Diamond Blade modin, siis sen, että se 40%? En mä. Okei, no mä laitan ainakin nyt itelle, niin mä kokeilen, että saaks tuon porakon ja se, mun mielestä se kaikkiin tulisi. Mitä mä tarvis? Viiliä, liimaa ja... Mitä niistä tarvitsee? Noin. Kafeiini näytyy putoa. Hyvä peli. No nyt on purppura.
Teetkö sä mitään noin seinälosilla? Teen. Mä teen niille nimittäin ovepaskonta hommia. No mä annan ne sulle lahjaksi. Joo. Mulle jää nyt 3 tossa. Niin. Ja sit toi asema pitää miettiä mitä mulle jää. No haluatko sä itse ton aseen kattoo? Minkä assa? Löytyi 6-tason Destiny. Vai? Joo, mä katon ne jossain välissä, mutta tullut kyllä kattoo, että ne pääsee lopettelemaan. Joo. Niin, tuossa generaattoreita, mulla on niitä 4 kappaletta. Joo, no niin, mulla on tossa 4 kannaa. Tuuko sä pitää katsoa sit mun peissille? Mä tuun tosta pääovien kautta. Joo, mä tässä nopein lajittelen. Mä laitan tonne sekaalaisiin vaan inventoriin tyhjäksi. Luovi kiinni. Tuuko sä niinku mitään katsoa? Tää meidän yhteisenä pitää. Joo, mä otan genera. Jos pelaatellaan kippinen. Siis sitä yläkäytävältä. Joo. No, tänne vaan. Niin mä näytän sulle mihin kohtaan nää laatat, älä anna mulle niitä. Onko tosta vielä noita parinat luoteita? Joo, tuu vaan tälle. Jutkonen. Kös. Tänne vaan. Tuu vaan tänne. Niin, mulla on katsottu täällä tämmönen paikka. Laitatko tuohon seinälle, tähän seinälle yhden generaattorin? Tähän. Tuohon akkupankkiin. Laita sinne. Laita tuohon vaan ylä... Vittu, nää kaikki. Sori, mä menen tänne kulmaan, niin hälytys laita. Ootapa, mä käyn laittaa tänne vaan sähköt nopeasti. Tomppa hälytys. Noin. Ai. Paljon on maksimi outputti 27. Tuo riittää ihan hyvin. Joo. Ja sitten... Siinä on... No, oota, siinä. Siinä on sun lahja. Joo. Noin. Älä anna enempää. Vai onko sulla enemmän? Yksi esine. No, mahtuu vielä. Tämä on se sinun hieno lahja. Joo, ja sitten tänne. Nykäisä toi generaattori tossa seinästä helvetti. Sä rakennut tänne erillisen auton. Eiku, nykäisä siitä se generaattorista helvettiin se. Generaattori. Joo, siitä on nykäisä se mikä on siinä portaiden vieressä. Portaat vielä. Se on nämä. Niin, Joo. se. Joo. Ja sit, katoppa tätä. Täällä on mulla niinku tää uusi akkuhuone. Ai niin, varmuuden vuoksi tänne. Joo, siis täällä on ihan... Kato, jos sähköt lähtee 52 wattia. Ja oma lamppukytki. Ja sit on kato tämmönen. Tuk. Mä jäin kattelin mun inventoriin sen takia mä. Joo, niin katoppa tuo. Nyt käytäpä toi vipuu tosta. Päälle. Joo, ja hyppääpä kyytiin. Oota. Noin, hyppää kyytiin. Hyppää No kyytiin. nyt tuu tän. Tästä mä tehdään vähän... No, menee sitten. Onks tää sensorilla vai millä tää toimii? En mä tiedä. Se oli zombi yks tuolla. Tästä pääsee sit puolustaa. Mä en oo ikinä tehnyt tätä, mut kokeilepa nyt. Kerta se on ensimmäinen. Oot. Onks sulla sähköjohto kannossa? Mikä sähkö? Murhus näkyy, että sulla on sähköjohto, joka tulee tuolta maan läpi jostain. Okei. Okei. Koht kolahtaa tonne vitun toiseen seinään köpsy. Nyt kolahti. Tää nyt kannattaa rakentaa prätkä 2 paikkaa. Rakenna tänne 2 prätkää, mitkä molemmat on 2 paikkaa.
Joo. Kiitos. Ja tää kato tälle. Niin otatko näitä nosto? Tää ove irti. Ai niitä, nosto-ovi. Ai niin tämä. Oh. Ja näkkätkö mulle? Kiitos. Sulle ei vielä vissiin mahu noin bensa ja toi... Tää kun kerran ottaa, niin tätä ei saa muokattu sitä väriä. Mitä vittua peli. No just aika paska. Antaa olla noin. Ei sillä ole vittu mitään merkitystä. No niin. Jankha. Niin sun on näkyy edelleen bugi tuo sähköjohto, että sulla on kädessä, että tulee niinku tuolta maan alta. Kyllä tämähän ei periaatteessa ole mikään... Ei tärkeämpää. Joo, se vidotat boy. Hei, tossa on noin... Annaks menee tähän sulle? Mitkä? Bensaa ja gene. Noin. Ja sitten kato, täällä on se tomppaluola. Mitä tänne on tullut? Tänne on tullut puhuttu mitä? Sitä 27 wattia. Eli tää on kevyentynyt tää alue. Otit sä siitä hetkästä jo pihalle, jos olisit halunnut? Moi! Niin. Joo, just meni sen. Kiitos. Hei hei! Tuolla ei kato toimii tää mun peissi nykyään. Mä pitää vaan keskittyä nyt siihen, että miten me saadaan toi generaattorit sille, että ne ois yhdessä tietyssä paikassa. Ajattelutkin siitä. Lähetän waypointi siihen, mutta... Joo, mulla on tuolla Reasureema. Mä olin samalla suunnalla. Ei joku tuolla alempana, Zenin lähellä. Joo, Tää on kyllä Diamond Blade modi kävi tohon porakoneeseen. Joo, siis tää on aika sokkeloinen tää talo vieläkin. Mietipä kun meidän pääpeissi vei pelkästään se 247 wattia. Niin Mä mietin, että tänne pitää varmaan rakentaa kaikki noin. Anteeksi mä olla vaan peissillä sähköt päällä vai pelaatko näitä tätä yksinään silloin? on hetken aikaa vielä tässä. Mä katon noin modin tohon. Niin toi ei kattonut ollenkaan Staminaa, ei. Onko samaan aikaa tähän? Ei saa. Vittu, harmi. Älä nyt kaikki plate pidä päällä. Ei, monta sä laitat sit päälle. Siis... sammutit, joo. Hyvä. Miten nyt? Eiku mennä tähän helvettiin. Oota, mihin tuo purkujuttu on kaikista parhain edelleen pitää? Autoihin ja näihin, mutta kannattaako siellä laittaa silloin Iron Modeja näitä? En mä tiedä. Koska mä ottaa tosta sille... Mä otan noita kytkimiä nyt ja ruppaan laittelemaan tänne näitä kytkimiä. Se ilmeisesti näytettiin vähän luotia zombiin. Pelahitelin, kannattaisiko mulla laittaa tuo rautamori? Iron. Joo, mä käytin ikemisen Iron. Sulla on periaatteessa nopea. Tuo pyörii täysin ja tuohon pitäisi saada uudet akut. Mä et jos häviää sitä sähkön tuotanto sitten. Mä laittelin tänne näitä vipuja, että jos kulutus on, tai siis se... Ja vittu mä selitän. Ja sitten... Puhu saatana sana kerralla mun älä. Niin ei vittu! Kerran yksi sana. Puhu vaikka sana kerralla, älä saatana äänki. Joo, sori. En tarkoita. Joo. Niin tätähän lähteekö tuon meidän peissiltä? Meillä on sähköt sit kokonaan peissiltä pois. Joo. Niin, että pidetään tolle, että yritetään säästää energiaa. Mut kun
Toki, että kun noita generaattoreita noita, esimerkiksi vähän peisin ulkopuolen puolustus, niin aika hyvä on, mutta me ei saa lisää tykkejä ollenkaan laitettu. Miksi tää on tällainen typeranima, että tää lyö tällä porakoneella muuten, nyt kun älysin? Vähän lähemmäksi sitä palikkaa. Niin, no, mutta siis niinku se oli normaalisti lyö. Käykö toi mukaan se tappoakenakin periaatteessa? Mä rupean lattelemaan toviin täältä kunnolla silleen. Joo, mä katson tästä nopeeta nostopuolella. Mä voisin huomenna rakentaa tuon tykistoon tuon farmiplotin. Joo. Ja sitten ruveta rakentaa dynamiittia C4. Meillä on siis sähköt kokonaan peissiltä pois. Domppaproofi on sitten. Mulla ei niinku meinaa pää ollenkaan ratkata, että mitä tää on porakoneella. Mä laittaa muuta kuin Diamond Blade ja sitten on Iron Breaker. Mulla on Fortifying Creep modi, Iron Breaker ja Bunker Booster modi. Bunker Boosterihan on periaatteessa vähän turha. Periaatteessa, mut... Oliks Bunker Boosteri kiveä vastaan vai mitä vittu se oli? Oota mä katon tuolta luen. Joka against... Mordam against stones, joo, kiveä vastaan. No periaatteessa aina... Saaks ton... Niin tehdä tostakaan hyötyä? Ei. No en mä oikeastaan muuta keksi, kun se Diamond Blade sitten toi hajo niin nopea ja... Sitten Iron Breakeri. Mikä generaattori teillä on vielä päällä? Ei oo mulla päällä. Sammutteleeko mä uunitkin samalla? Sammuttele vaan niin ei. Ei kuulu tuota puuta. Mulla ois noita bullet caseja, mutta on pituusti. Ja täällä on vielä joku kämppari päällä. Niin toihan käyttää sähköä. Vähän tehdä ei. Ergonominen grippimodi. Pitäis nää kaikki... Joo, totta mä mitä on tosta? Ulkona nopeasti. Käyttätkö siis ollenkaan staminaatia koraa? Joo. Ja käyttääkö se? Ei. Pahemmin. En pahemmin, mut siis niinku vähääkään. Mä ajattelin, että sitähän mä voi heittää muuten Siis kyllä se ihan semmosen minipalki, mut se kerkee renderoi. Mä mietin, että sitten mä voisin ihan muuten vaan heittää ton sen ergonomisen gripin, että se vielä vähemmän. Mä käytän tuo nopeasti. Ei kiveä se lyö tolleen, mutta se on niinku jotain rautaa vai? Tää on nyt kato silleen tää peissihin aika lailla... Mitenhän tästä? Mistä vittu? Tolleen. Ootas, että stamina tulee täyteen. Mä katson sit uudestaan mitä se tekee. Käyttää se 20. Mä laitan sen ergonomisen gripin sit lisäksi, kun siihen kumminkin mahtuisi. Ootitko sä halunnut niitä? Mitä? Ergonomisen gripin, kun mulla on ylimääräisiä. Joo, mulla itselläkin aika lailla on, että... Okei. Ei ammukselta. Mä käyn ottaa meidän yhdestä generaattorista tänne alas. Tuosta se on akuu nimittäin. Joo. Tuo ergonominen grippi on ihan hyvä lisä tohon. Tää pari vitosta se on akku, että... Tuolla nyt önnimme. Että jos mä saan taas... Niin sulla oli ergonominen grippi siellä itelläskin. Joo. Haluan nyt... Joo. 228. Joo, nyt se jaksaa pyörittää tuo... No. Kato, jos halutaan, niin me voidaan niinku laittaa koko peissi sille, että täällä ei niinku lämpöä tulisi ollenkaan. Niin, totta.
Kun Mulla on esimerkiksi kyllä kaikki Vortele niinku... päällä, mä voisin sammuttaa sen. Joo, kato, mä teen tämmösen... Mä venaan, oota, paljonko toi 740 sekuntia plus 500. Mä voisin venata tuo 740 sekuntia, eli se on niinku... 60... Paljon oli... No ei ihan vittu, no jotain 4 minuuttia pelaan tässä. Joo. Vai pitäisikö me... Jätänkö mä sittenkin päälle vaan mä peissin akupuolustuksen? En mä usko, että tänne ketään... Mä huomenna ite 12 kuuta, mä käyn hakee veljemme käydään hakemaan. No mä jätän kuitenkin näitä generaattoreita päälle. Pidetään vaan koko ajan sähköt täällä päällä. Mut paitsi nyt pitää se tomppaproofissa, se on vetämässä vipu. No sähköä. Se on se pienä tonne. Nyt lähteekö tossa sähköt päälle? Ja sit täällä hankit ottaa mun uusi paikka täällä. Täällä on sitten ihan omat sähköt sitten. Mä peissin ympäri 7 yön puolustukseen, on tää oma huone täällä tehty. Joo. Ai. Mä vielä täällä mietiskelen. Niin mäkin mietiskelen tässä, että millä helvetillä voi elätä itteni. Ei kun millä tavalla mä oon näitä sähköjä. Tuo on varmaan tuo liekkimodi, että puhukoneetta toimi. Koska se ei oo pitkä. Mulla on ihan mielenkiinnosta ihan läpällä. Onko porakoneessa se on kyllä keihään liekkimodi. Jos luki, että se pitää olla pitkävartinen, että se onnistuu, ei saa hyvä. Esimerkiksi mä tuun laittamaan tänne meidän niinku peissille enemmän sähkövaloja sitten jossain välissä. Juu. Mitä nuo muut modit on? Mä voisin lukea ne nopea. Ergonominen grippi, sehän mun Fore-grippi, se oli ase. Siis sulla oli Fortify grippi, se vaikuttaa helppoa. Sulla on helppo, jos alle 50. Sä saat ihan hitpointin. Se pitää sulla olla parhaiten niinku kädessä, että saa. Tai niinku noit, onks hitpointti niinku toi health vai stamina? Suomen kielellä saisin. Mut nyt on aika hyvä, kun nuo generaattorit aika lailla mun samassa paikassa voi. Tätä alakerta. No, eipä tohon kyllä muuta keksi, ei tohon kyllä saakkaan oikein mitään muuta kuin typerä kivimodita tällaisen. No, mulla se on. Mut kun lähinnä mä käytän, no siis ei se nyt typerä silleen, mutta niinku mulla on pikaisesti. Joo. Paljon sen Fortis oli aikaa vielä? Oi. 400. Oli kyllä hyvät pelit. Niin oli